Moi! Mun ei tullut sen takia videota nyt pitkään aikaan, koska mulla on ollut tämän koneen kanssa ongelmia. Kun laitteen uudelleen näin. Niin mulla ei toiminut tämä pois niin lähi meidän kanavalta ja näin. Sen takia ei ole tullut videoita. Eli se varmaan, kun mulla ei ollut aikaa oikein tehdä. Ja sitten kun mulla on nyt vielä paskempi puhelin käytös, mikä mulla oli. Niin senkin takia. Mä pahoittelen, että mulla ei tullut videoita, mutta nyt mä taas aloin, kunhan näin taas sitten mun kameraa, eikä tämmönen kone paskaksi viimeksi. Mutta, ja mä en oo Mitsun kanssa nyt ollut parin päivänä, koska mä en oo jaksanut. Ei oikeesti, mä en jaksa. En myös kokenut sen kanssa. Ja niinku, Mitch, jos katsot tän, niin tänään, niin soi mulle asiaa. Ja mulle kuuluu muuten hyvää. Paitsi että mua vitun tylsää. Ja muuten saamaan niinku pian leipoa mun vitun porkkanakokko, kun äiti haluu. Et pitää tunnustavaa. Ja sitten se kun mä en osaa, ja sitten se kun mä en osaa katsoa kameraa. Mä en siis katso kameraa, mä vaan koko ajan tosiaan tänne reunaan. Se on rasittavaa, se on tosi rasittavaa. Että tässä niinku opetellaan nyt pikkuhiljaa katsoa myös kameraa. Koska tosi mä voisin näyttää heidän kuvan nyt tässä videon lopussa, viikonlopusta. Siis edellisviikonlopusta. Sitä on nyt näin pitkä aika. Mutta ei se haittaa. Tää kuva tuo tosi paljon muistoja. Mun ja Luotan viikonlopusta. Tämmönen. Minä ja Lotta. Mulla on lippis päässä. Mä oon yhden tyypin. Ja näin. Lippis. Vedän siinä kyllä koko ajan siltä. Mutta ei se välittänyt niinku aina mitään. Ja niinku sitten niinku multa saa tulla kyselemään jotain ja sitten mä oon miettinyt kans sitä, että jos mä lähtisin tästä kanavasta ja tekisin jonkun oman tai niinku sitten niinku mä en tiedä, mä en jaksais niinku yhteisessä kanavaa, että voisi olla, että mä haluaisin tehdä pikkuhiljaa oman kanavan. Mä meinaan tehdä sen tänään, mutta nyt tulee sitten Slovistakin videoita, kun mä kuvailen, kun mulla on Bandicam Hypercam 3, Hypercam 2 ja nämä, niin kuvailuhan nyt tässä mun koneella. Niin mä niillä kuvailen sitten ja annan tosi paljon kuvia, koska kuvittaminen on kiva. Kiitos sulle pitkin. Jos sitten jaksat katsoa, niin muuta samalla kysellä. Mä vastailen niihin sitten joko erillisesti tai sitten Mitsun kanssa. Ja näin. Et hyvää kesälomaa nyt. Joo. Pitää alkaa lauantaina kesällä, niin sitten alkaa lehtiä kaikkea. Mut hyvää kesälomaa. Moi!